Sitten kun ei pelitä, niin... Niin, se vähän joutuu vähän lapioimaan, mutta tota... Onneksi on. Hei, mitä kuksir... Hetkonen! Odotpa. Otetaas tosta screenshottia äkkiä. Niin, ja mullakin on tota Shadowplay päällä, niin... Mä en niinku... Jos mulle tulee kuksir vastaan, niin... No, hyvin mielenkiintoista aikoja eletään kyllä. Nyt voitetaan tää, niin... Mind is blown. Ei tästä nyt kyllä mitään. Hei mitä? Yes, yes. Tehtiin maali. Me johetaan vittu. Mitä on tämä? RLCS Season 2 World Champion. Aivan paperi. Oh, crap. Okei, nyt kuumattaa ihan liikaa. Ei, sanopa. Laata. Joo. Tule sinne. Oh, minä. Joo. On nollan. Yes! Tai. Yes! Ai hitsi. Meni ihan mun hämyihin siinä. Siis se on piple, mutta no, siis ei, se on oikee kuksir, se voi olla joku sen kaveri. Kato, kuksir left on match mitä. Nyt, oi saakeli. Me voitettiin kuksir.